No niin, minä olen direktori ja nyt jatketaan The Evil Within. Hienot maisemat. Joo, jätin just tähän, missä me just backstabattiin nää kaksi tyyppiä. Ja se toinen raato vähän niin kuin päätti lähteä karkuteilla. En ole kyllä yhtään varma, miten se nyt on mahdollista. Onko se toi? Näkyyks muit? Ei. Kääntyykö se niinku... Ollu? Ei tietenkään käänny. Hyvä, nyt se kuuvalo meni hetkeksi pois, niin pääsi kiertämään tosta sopivasti. Okei. Elikkä tää siis nyt peletään niinku Metal Geariksi ja kauhupeliksi ja... Käy. Kohta se, että tuollakin olis mämmä. Se yksi on vieläkin tuolla. Missä yksi sälli hävisi tosta ovelta? Eikö se nyt oikeesti kuole? Se ei nyt menny niin hyvin kuin olis luullut. Hei, mistä me saan sen... Ahaa. Okei, jos mistä ton kakko, okei. Syrinsi, juu. Joo. Ennen kuin mennään tuonne talon sisään, me tutkin tän nyt ympäristö. Vittu, kun tuli taas kustua toi kohta.
Katsotaan mä miten tää kaveri liikkuu. Nytkö se käänny niin? Noi. Tää kaveri, joka ei kääntynyt ollenkaan. Ai. Pullo on. Noin. Tämä on hyvä. Nam. Nää sängyn alle olisi päässyt piiloon. Tältäkin pääsee jonnekin. Okei. Okay. Paljon suuntia. Kylläkin. Nää, lisää tikkuja. Hienoa. Ammuksia. Hetkinen. Syötyks säkin tulee? Ei. Mä vähän toivon, että ois päässyt leikkiin pyramaani. Noin. Tommost kivaa. Mitäs vielä? Pääsääks sinne ylä... No ei. En ois halunnutkään. Hehehe.
Siitä pullon tommosesta. Onneksi meihin nopeasti reagoimaan polttana. Olis voinut tulla nopea ylläri. Me veikkaan tonne pitää mennä. Käypä se on se yksi suunta vielä. Yksi suunta vielä oli. Säilöllä olisi soittu. Palaa siihen sit, kun et sinne tulee halunnut mennä. Ihan varmuuden vuoksi. Se on ansa. Ansa menkö rikokkaan. Splat! Se jäki oli ihan heti jos siitä nousemas. Hetkinen. Äväin! Se ei ollut mitään, eikä ollut siinäkään. Täällä ainakin jo... osia. Nyt meillä on 10 osa. Korjaan 11. Tässä siellä. Map fragment. Okei, hieno.
Ai, nyt on tää alue tutkittu. Voidaan jatkaa matka. Tämä on nimeä Hellraiser Zombie tai jotain tämmösiä nää tyypit. Tulee jos joku Hellraiser mieleen, kun vittu nauloi pää piikkilankaa ja... Kaikkea muuta skeidaami. Varmaan kohta tulee tyyppi, jolla on CD-levykin päässä. Joo. Nothing wrong with me, is there? Kyllä, kunnon Metal Gear vittu puskaassa. Okei. Syringeä. Mä oon aika varma, että mä oon missannut vissiin sit yhä. Okei. Juu, ei mitään. Katteli vaan. Ihan kun siellä olisi ollut jotain. Nyt kuulostaa mussuttamiselta. Kautta taas vähän. Ja mitä mä just näin, niin siellä on pikkasen enemmän kuin mitä mä pystyisin itse. Yksi, kaksi. Kolme, neljä, viisi, ihan liian vitusti. Mä en noistakaan varma. Tässä on se portti. Tonne minne ei varmaan todennäköisesti se... Todennäköisesti kannata edes mennä. Niin kauan on hyvä, kun ne vaan keskittyy mussuttamiseen tuo. Good God. That's right. Just keep doing what you're doing. Oh, fuck.
perässä. Better get out of here. Joo, ihan samaa mieltä, täysin samaa mieltä. Hei, eikö me ole liian väsyn? Äkkiä nyt. Oi vittu. Helvetin se helvetti oikeesti. Joo, se oli chapter 2. Glove of the Horde. Tohon on tallennetaan. Ja accept. Sitten tuosta noin neskiä ja... No jatketaan tästä näin. Seuraavassa videossa. Mä olen Direhteri ja... Tulkaa mielellään katselemaan lisää... meikän Evil Withing pelaamista. Se on moro.